Huomenta. Perälevykeittiön aamiaisjaosto kokoontuu täällä Tenojoen varressa 4. reissupäivän kunniaksi. Yö nukutti hyvin Tenojoen varressa ja illalla oli raikasta vettä tuolla joessa peseytyä. Minä kastauduin ja sillä tavalla peseytyin. Kevin otti todistetusti muutaman ihan uintiliikkeen. It's reach and pull. Se on niin helppoa se uiminen, vaikka olisi kylmääkin vettä. Nyt aamupuurot, aamukahvit ja jatkamme Tenojoen vartta sitten enemmän tonne etelään päin. Tai itse asiassa niin pitkälle kun Tenojoki menee. Ilmeisesti se joen nimi vaihtuu siinä Karikasniemen paikkeilla ja jatketaan siitäkin vielä etelään sitten Angeliin. Ja vasta sitten on pakko meidän kääntyä Sisä-Lapin suuntaan, kun siellä tulee sitten Lemmenjoen kansallispuisto vastaan. Tää Tenojoen varsi on kyllä sellaista niin mahtavan näköistä seutua, että täältä voisi kyllä ehkä mökin hankkia. Tommosen pienen mökin, mitä nää täällä on kaikki. Ja tää on mahtavaa tää jokilaakso täällä. Molemmilla puolin jokea ja hienot rinteet. Ei huono, ei huono. Tenojoki painui kyllä mieleen vahvasti. Tulevaisuudessa täytyy viettää enemmän aikaa siellä. Aivan toisenlainen maailma siinä jokilaaksossa. Jotenkin sademetsämäinen. Mahtavaa. Mitä lounasta. Parin edellisen päivän jämiä tämmöiseksi sotkuksi, kato tässä lämmitetään ja sitten me käytiin tuossa Karikasniemellä K-Marketissa täyttämässä vesipullo tai tuo meidän iso tonkka. Kiitoksia vaan henkilökunnalle, oli erittäin ystävällistä palvelua, saatiin täyttää heidän sieltä takahuoneestaan se tonkka ja sitten siinä oli niin mainioita tuoksuja siitä heidän grillipisteeltä, että oli pakko ostaa mitäpä muutakaan kuin ripsejä. Meillä on semmonen iso paperisäkillinen niitä tässä jo. Kilo ripsejä. Kyllä. Rip nälkä. No joo. Harmi kun tää ripsien tuoksu ei välity tämän internetin kautta. Kyllä. Tää on aivan huumaava tää tuoksu näissä kyljyksissä. Ja vesimien kielellä, että tuolla valuu pitkin suuposkia. Nyt ruvetaan syömään. Kiitos vaan K-Market Karikasniemen kokille. Hänen oma special mauste.
joku erikoissekoite. On maukas. Thanks man. Terveiset vaan sinne kokille. Puomit ne piinaa meitä tänään. Joo. 2 tunturia ollaan yritetty huiputtaa autolla, mutta ikävä kyllä. Vähän matkaa ollaan päästy ja sitten tulee puomi vastaan. Niin. Se on. Samikin just tuossa äsken mainitsi, että Utsjoella oli todella mukavasti hoidettu se. Mikäs tunturi sitten oli? No, sekin oli joku ailikas tunturi. No niin, nämä on kaikki ailikkaita. Niin, jotenkin sellainen. Niitä tulee vastaan. Mutta tosiaan siinä oli se 5 € tiehoitomaksu, jolla pääsi sitten koko vuoden, kalenterivuoden sinne päälle ajelemaan. Niin semmosia voisi olla enempikin. Joo, en mä silleen en niinku hiffaa, että keneltä tuo pois, jos siellä nyt kävisi sitten. En mä usko, että se trafiikki tonne kuitenkaan autolla olisi niin valtavaa olisi. Että se, ja sitten kun laittaisi siihen tommosen pienen maksun, niin sittenhän sitä hoidettaisiin sitä tietä sinne. Niin, kyllä. Mun mielestä ihan hyvin voisi olla. Kyllä. Mutta me kunnioitamme puomia kuitenkin. Joo. Sen siellä mukaan. oli, niin sen mukaan mennään. Siellä oli molemmilla puomeilla oli sellaiset uudelleen tallatut reitit siitä puomin ympäri, että ihmiset ei kaikki sitten kunnioita sitä puomia, vaan ajaa puomin ympäri ja lähtee menemään kohti huippua sitten kaikesta huolimatta, mutta Kyllä. ei se oikein nyt olekaan sekään. Ei se ole, ja se voi olla yksi syy, että puomit on kiinni, että jotkut muutamat on sitten pilannut sen mukavuuden kaikilta, että avoimento ajelee jonnekin minne ei saa mennä sitten pois siitä polulta tai Niin, ajouralta tai vastaavasti. Että Näinpä. Jotain. Ei tiedä. Ei. Sääli joka tapauksessa. Niin. Nyt voisi tietty olla sellainen, että sais maestro itse ajaa tonne omalla autonsa tonne kiinni. No onpa kyllä mielenkiintoinen. Onpa mielenkiintoinen kohta nimittäin. No on. Täytyypä varmaan jollain kepillä tökkiä vähän tuohon maaperään. Joo, jännä paikka tuli. Tää on ihan hauska kohta. Oh. Tuosta keskeltä olisi ollut ihan selkeä meno, mutta siinä on tommonen vanha sillaraato ja nauloja. Joo. Pystyssä nauloja niin kuin ylöspäin. Joo. Onneksi katsottiin niin tarkkaan ennen kuin lähdettiin ajamaan. Siinä oli yksi just, joka olisi ollut niin ajolinjalle päin tai niin rengasta vasten. Kun se pyörähtää siitä, niin todennäköisyys, että puhkeaa, niin olisi ollut varmaan aika suuri. Ja sitten kun siinä on niin paljon tuommoista huttua päällä, että ei näe yhtään, että mitä siellä alla on. Niin siihen ei mennä. Niin. Mutta
yhteistuumin päätettiin, että tosta me mennään. Näin on. Ja Kevin saa hoitaa kunniat. Itse olisin ajanut, jos olisi oltu jeepillä, niin olisin ottanut sen viimeisen vastuun ja ajanut itse. Mutta nyt ollaan Toyotalla. Kyllä. Ja en halua ottaa itse sitä viimeisintä vastuuta tässä, että se on sitten viime kädessä niin auton omistajan päätös ja näin edespäin. Niin, no joka tapauksessahan tässä ajetaan. Niin, Arpajainenhan se vaan oli, että kumpi ajaa. Mutta Sami ystävällisesti tarjoaa minulle tämän mahdollisuuden tai kokemuksen. Kokemushan se on joka tapauksessa. Kyllä. Joo, ryhdytäänpähän hommiin. Ai että. Kevin avasi ikkunat vielä cruiserista. Se on vähän sama kuin jäällä ajaessa, että sitten kun se alkaa vajoamaan, niin pääsee karkuun itse sieltä. Paitsi että kapteenihan menee aina laivan mukana. Mutta pakko myönnettävä, että jännä pissi on oikeesti heitettävää tässä. Mutta hei, tiedätkö, ei tää nyt ole sen pahempi kuin Luolavuoron mitkään paikat, ja niissäkin on selvitty. No joo, ei tää nyt oikeesti ei ole, tää on ihan kiva. Tää on vaan nyt, että me ollaan jonkun 1000 kilsaa kotoota ja ilta painaa ja niin. Et siis silleen niin. Punnitaan niitä riskejä, mutta it's all for the views. No oliko jännää? Olihan se jännää, mutta olihan se ihan sitten hätävarjelun liioittelua. Olikohan toi sittenkin vähän liian helppo? Pitäisikö tätä vaikeuttaa nyt? Nyt jää vähän semmonen hirveä höpötys alkuun, niin sitten ajetaan vaan läpi. Niin. Niin kuin ei mitään. Take two, kaivetaan se tonne noin ja niin, vähän lapioa ja totta. Irrotuslevyä ja sitten ajetaan se pihalle niin. Vähän ottaa raapasee tosta tai pyyhkäsee siis kädellä. Oli paran. Oli. Joo. Mutta oli hauskaa. Oh. Ja et mieluummin ottaa tän tosissaan. Varmistaa sen, että pääsee ylite eikä se vois olla monta tuntia tässä kaivamista jos. Niin no sehän se niinku kaikkein eniten siinä. Niin. Niinku autolle sinänsä mitään vaaraa. Ei. Lähinnä vaan aikatauluja. Niin ajos. Kyllähän se tietysti tyyppäsee, jos joutuu kaivamaan monta tuntia autoa ylös. Niin. Joo. Loppu hyvin kaikki, hauskaa joo. oli. Oli joo. Toivottavasti tekin tykkäsitte. Mitäs tuolla nyt on edessä? Olisikohan siinä varro muu. Toinen kiertohan siihen tuli. Ai. Jaa. Nyt te on. No joo, ei tosta. Tästä ei kyllä yli mennä. Niin siis ei tosta sillasta ainakaan. No ei ole sillasta nimenomaan, ei. Onhan tästä menty yli teettä. On. Ja meillähän on siis matkaa takaisin asfaltitielle noin 500 metriä. Ish. Niin tästä. Niin. Niin kyllä, juu. Niin, että niinku reitti päättyy ihan just. Niin, kyllä. Joo, totta. Tätä on tultu niinku myös tuon kautta. Ja tossahan näyttäisi olevan ihan tossakin näkyy niin hiekkapohja. Niin. Joo, tästä on kohtuu hiljattain ajettu. Ja näkyy sielläkin se hiekka siellä pohjalla. Ei. Mut
Mutta eiköhän se ole samaa hiekkapohjaa. On se joo. Ja tästä on ajettu, no taitaa olla ehkä mönkiä, mutta kuitenkin. Ei nyt hirveän kauaa sitten. Joo. No pääset sinäkin ajamaan. No pääsen. Nyt sitten. Joo. Tuon kautta. Niin, suon laite. Kyllä. Joo, ei siinä. Semmonen seikkailu. Tästähän tulikin ihan hauska. Mitäköhän tuolta vielä löytyy? Pitääkö kävelle mennä vähän matkaa vielä tonne? Niin, tai lentää. No se. Joo. Like a glove. Joo, ei ollut mitään. Mainio auto. Ei paljon kysele, kun on riittävän pitävät pyörät ja lukot kaikissa 3 tasauspyörästössä. Sehän vaan menee ja menee ja menee. Niin mekin menee. Jep. Nyt leiri. Ei kahta ilman kolmatta. Ei. Mutta tää onneksi on tää silta romahtanut tähän joen pohjaa vasten. Sen kun ajaa vaan. Jep. Varota. Siitä on ajanut muutkin, kun tuo on täyttynyt maalta tää. Varo vaan nauloja. Varo vaan nauloja. Onneksi nää ei oo niitä nauloja niitä terävämpiä päitä. Mutta silti. Ei olla mekään. Niin. Mehän hyttii siitä. Sillä linjalla kun tuut, niin on hyvä. Vähän kuski. Joo. No semmonen seikkailu oli se. Ei että. Olipa hyvä. Maastoauto, retkeilypätkä. Kartoittajana taputan itseäni olkapäälle. Minäkin. Vielä, mutta tästä on ajettu niin paljon. Siinä on. Joo, aika hauska. Katoin vain silloin kun kartoitin tätä, että tostahan menee tommonen oikopolku. Kun siis me ollaan koko ajan menty suhteellisen lähellä sitä Kittilän tietä, eli tie mikä menee Inarista Kittilään. Niin. Että niinku siinä on vaan sellainen tämmönen pahkura siinä tiessä, että siinä meni niinku suoraan tommonen katkoviiva tie siitä. Niin, no toi pikitie kiertää ton, ei ton taida tunturi olla, mutta minkä nyt onkaan nyppylä. Niin. Niin tää menee suoraan sitä läpi. Joo. Ja onpa hyvä tie. Tää oli mainio. Siis noin 10 kilometriä oli tän pätkän pituus ja sisälsi actionia. Actionia. 3 ylitystä. Ensimmäinen jännitti eniten. Niin. Siinä oli vähän sitä suota ja kaikkea, mutta siinä kun näki, että mihin auto kykenee ja minkälainen maasto on, niin toinen jo helpotti ja kolmashan oli kun ajoi vaan yli. Niin, siinä ei ollut käytännössä. Se viimeinen oli vähän semmonen, että ei kahta ilman kolmatta, että se oli semmonen hyvän mielen juttu. Mutta niin se oli. Palasimme nyt Nyt ollaan päätielle. helpolla tiellä taas. Tieosuus 021 kohdalta lähtee tämä juntu. Semmonen kyltti oli tossa noin. Joo. Ja toki kartoista löytyy. Kyllä näin. Reittiä voi kysellä, Kyllä jos näin. haluatte, niin Kyllä kommenttia alle. Laitetaan teille linkkiä. Mutta nyt leiriin. Joo. Huikea päivä. Offroad-osuus yllätti autoilijan täydellisesti, mutta onneksi hyvällä tavalla.
Toivottavasti jatkossakin löytyy lisää yhtä hyviä teitä. Kommentoi alle, tykkää videosta ja tilaa kanava. Nähdään 5. jaksossa. Löytyi leiripaikka nyt 4. päivän päätteeksi. Mahtava leiripaikka, tämmönen pieni järvi tällaisella mäntykankaalla ja tänne pääsi hienosti ajamaan ja on tossa tommonen kivirinki valmiina jo, missä on ihmiset pitänyt tulia, niin siihen taidetaan mekin tuleet laittaa nyt ja fiilistellä siitä. Mainio oli se offroad pätkä. Se oli noin 10 kilometriä tässä lähellä, ei tullut leiriä enää siitä sitten pitkä matka. Ja ollaan ihan niinku reitin varrella tavallaan, että aamulla sitten kun jatketaan, niin päästään suoraan sitten taas asian ytimeen. Kiitoksia teille katsojat. Mahtavaa näitä juttuja on tehdä.